saitte idean viljellä yliopistolla? No oikeastaan Dodo ry on viime vuonna kokeillut Helsingissä kaupunkiviljelyä ja se oli aikamoinen menestys. Ja sitten nyt on vähän muissakin kaupungeissa mietitty, että voisiko sitä kokeilla. Ja sitten nyt täällä Tampereella tämä on Dodon ja Tammen ympäristöjaoston yhteinen hanke. Eli sitä paikkaa etsittiin vähän tuolta ihan kaupungilta, mutta sitten todettiin, että yliopisto on aika hyvä yhteistyökumppani ja sitten se löytyi täältä C-siiven parkkipaikan vierestä tämmönen paikka, jota ei oikeastaan käytä mihinkään, vaan tää on pelkkä ruohokenttä. Ja sitten me ollaan rakennettu tähän tämmöiset viljelylaarit, joissa on sitten multaa ja täällä nyt kasvaa aika hyvin tomaatteja, ainakin on tullut sadoksi. Milloin aloititte tämän viljelyn? Projekti lähti käyntiin joskus keväällä. Toukokuussa pistettiin nämä laarit pystyyn ja sitten samalla istuttiin suurin osa kasveista. Sitten ollaan vähän istuttu lisää salaattia ja retiisiä tässä pitkin kesää, mutta pääasiassa toukokuun loppupuolella. Minkälaista sattua tässä on? No, tässä on ollut tietysti kesän aikana vähän erilaisia kasveja, mutta esimerkiksi salaattia tuli tosi hyvin jo joskus siinä kesäkuun lopulla. Sitä tuli tosi paljon. Sitten kesäkurpitsoita on kasvanut tosi paljon, ne on ollut tosi hyviä. Ja nyt näitä tomaatteja, tosin kaikki tomaatit ei ole vielä ihan punaisia, mutta näitä voi kypsyttää sitten sisätiloissa.